päättyi ottelura Basket Mystical Turku, mutta joukkueen voitto numero 94-74. Ja meillä on joukkueista paikalla kerrosjoukkue Mystikalta, päävalmentaja Juho Ruohonen ja pelaajista Eero Innamaa. Kotijoukkueura Basketista päävalmentaja Jukka Valpola ja pelaajista Jermaine Watson. Ja ensimmäisenä kuullaan kerrosjoukkueelta Eeron kommentti. Ole hyvä, mitä ilahtuu. Moi. Joo, että ura oli tänään parempi joukkue. Me saatiin hyvää alkumatsia, mutta sitten missattiin muutamia helppoa koreja. Toisaalta toisessa annettiin uralle helppoa koreja. Me ei oltu ihan terävimmillämme ja eikä oltu riittävän kovin. Oli varsinkaan puolustus päässä. Et hyökkäyksessä kyllä 74 pistettä olisi hyvin riittää voittoon, mutta ei 94 pistettä voi päästä. Et siihen tavallaan tänään kaatui ja eihän mekään sit hyökkäys pääsi oikeasti saatu omia asioita rullaamaan. Et kaikki kunnia siitä uralle, että puolusti todella kovaa. Kovin puolustus, mitä tällä kaudella tullut vastaan, ihan selvästi. Okei, erikään muuta. Vahva aloitus ensimmäisessä erässä, silloin näytti siltä, että kuskin paikalla ollaan, mutta sitten joku niksahti siinä minuutin jälkeen. No joo, siis muutama huolimaton nosto korjalta ja sitten ehkä vähän itseluottamus katosi. Ei osuttu enää niissä kolmoissa, mitä me oltiin alussa luotu sitä eroa. Ja sitten ei puolustus pääsi valtu tarpeeksi kovin. Se on momentti-peli. Meillä oli alussa, mutta sitten me kadotettiin se. Ja no kaikki kunnia ura oli hyvä. Kerro vähän teidän pelisuunnitelmasta. Millä taktiikalla te lähditte peliin? No, me keskityttiin pelaamaan meidän omia asioita, kun ei oikeastaan urasta tiedetty, kun heillä oli viime pelistä kaksi aloitusviisikon pelaajaa poissa. Ja sitten tuli yksi uusi pelaaja, josta ei sitten kauheasti tiedetty mitään. Et ei keskitytty oikeastaan niin paljon uran peliin, vaan ainoastaan siihen omaan, mitä me itse tehdään. Ja sitten pelin sisällä reagoidaan siihen, mitä ura tekee. Tehdään heittoprosentit aika heikoiksi. Liittyykö se just tuohon puolustukseen, minkä mainitsit, vai mikä mättäisi? No joo, kyllähän se siihenkin liittyy. Että kun ura pääsi tekemään helppoja koreja ja sitten painosti koko kentän, niin me saatu oikein meidän hyökkäystä rullaamaan ja ei päästy niihin heittoihin, mitä meidän pelissä halutaan, mitä me ollaan saatu tällä kaudella, että meillä on ollut aika hyvät heittoprosentit aiemmissa. Ja tietenkin se itseluottamuskin vaikuttaa sitten, kun ollaan missattu muutamia helppoja, niin sitten siihen tulee sellainen, että nyt pitää saada koreja. From home team, Jermaine, your thoughts about tonight's game? I thought we played pretty well in the first half. Second half, we had some turnovers that coach told us that we need to correct, which I'm sure we will. But it was my first game with the team, and I felt like we were gelling pretty quickly. So. And I'm looking forward to the future, and I think we can get some good wins. And we missed some shots or whatever, so I'm optimistic because we won the basketball game against a good team, and I don't feel like we played as well as we can play. So that's the positive part about that. Tell about the season so far. You haven't been playing this season, have you? This season? Yeah. No, I haven't been playing. The last time I played was last season with Hansu in New Vascular. You've been training? In the States, in Miami. I've been training and staying in shape. And then when this team contacted me, I heard good things about the organization, so I was ready to come out here and be a part of it.
how was it coming to your first game? It was a big game against a neighboring team and a lot of crowd. How did you feel about that? I like the atmosphere here. This club has good fans, and they came out to support the team. And you know, it always feels good playing, you know, at home in front of people who are cheering for you and rooting for you. So it was definitely a nice situation to come into with a club that has a strong fan base and a very professional organization, the way they carry themselves. So I'm very, very happy about that. Jermaine. Okay. Thanks. Nyt se go back to the locker room. Okay. Continue with the coaches. Ja seuraavana otetaan vierasjoukkueelta Noro Osen komentti. No. En tiedä, siis tietyllä tapaa varmasti paikallista tappailu jollain tavalla hermostutti, kumminkin meillä on 9 voittoa putkeen, jollain tavalla itseluottamus pitäisi olla kunnossa. Vähän liian helposti muutamasta missistä, muutamasta helposta ohiheitosta tai siis tietyllä tapaa, mitkä olisi pistänyt sisään, niin jollain tavalla meidän peli katosi. Mut ura oli hyvä. Palloskriinin puolustus oli hyvä urata. Meidän palloskriinin puolustus oli tänään vähän heikko, tai oikeastaan tosi heikko. Ja me ei päästy siihen meidän omaan rytmiin, eli meistä oli osittain ja suurelta osin ura hyvä pakin ansiosta. Meistä tuli erilainen joukkue, mitä me ollaan tällä kaudella hyökkäyksellisesti. Mutta ennen kaikkea niin puolustuksen edesti oltiin tietyissä tilanteissa luokattoman huono. Miten se konkreettisesti sun mielestä näkyy, että teillä katosi luottamus? Eero, puhuu samasta asiasta, mitä asiat siellä näkyy kentällä? Siis selkeästi näkyy tiettyjen heittopaikkojen käyttämättä jättämättä. Et me ei uskallettu heittää niistä heitoista, mistä me ollaan heitetty. Ja sitten taas toisaalta niin sitä vastuuta vähän siirrettiin sitten liikaa. Kiitos Juhalle. Tota, seuraavaksi vielä Jukan kommentti. Joo. Vuoden ensimmäinen peli. Nyt. No niin. Vuoden ensimmäinen peli meille. No, pitkän tauon jälkeen yleensä todella haastavia. Ja lähtökohdat peliin meillä oli vähän erilaiset tällä kaudella aikaisemmin. German Watson on tullut noin 48 tuntia sitten kaupunkiin, ehti eilen harjoitella meidän kanssa. Ja sitä kautta jouduttiin. Ehkä näin jälkikäteen on hyvä sanoa, että kannatti yksinkertaista meidän hyökkäyspelaamista. Aika yksinkertaisia palloscreen-pelejä meidän takamiehille. Ja kaikki keskittyminen, mitä me ennakkoon tehtiin, niin oli puolustuspelaamisen. Ja siihen, että me pystytään niin pysäyttämään Kristika erinomainen niin palloliike hyökkäyspäässä palloskriintalaamisen kautta. Ja alku näytti, että me ei saada siitä mitään irti. 5 ensimmäistä 3 pisteen 4 sisään. 4 sisään, mutta sitten se alkoi toimia. Uskottiin omaan tekemiseen ja saatiin niin hyviä stoppeja, hyviä palloskriintalaamisia. Toki aina tulee nukahduksia, huonoja tilanteita, mutta noin pääsääntöisesti niin hyviä palloskin puolustuksia. Ja sitä kautta me saatiin niin kuin meidän oma peli kontrolliin. Ymmärrätte, että meidän puolustus toimii ja pelattiin yksinkertaista hyökkäyspelaamista. Tällaista joukkoa on niin kuin mukava valmentaa, että aina pelaajat yllättää. Ritanotko tuli vaihdosta, näytti alku, että on vähän muilla mailla, mutta sitten se alkoi ottaa stoppeja Samberista, joka oli erittäin tärkeä. Hieno peli Ritis pelas. Mitäs muuta? Meillä on
tosi paljon vielä tekemistä. Meillä tulee nyt kahteen viikkoon neljä peliä. Pelitahti on kova, mutta mä näen ainakin, että meillä on niinku isosti vielä kehitettävää ennen kaikkea meidän hyökkäyspelaamisessa ja myös puolustuspelaamisessa. Tänään se oli OK-tasolla. Se ehkä takas meille tämän voiton. Watson palkittiin parhaana, mutta Kukkosen oli aika hieno ottelu myös, mitä haluatko kommentoida hänelle? Että hän on selvästi niin kun nosti tasoa ihan älyttömästi. No joo, Jussi on erinomaisen peli. Siis tosi hyvä peli. Olisi ihan yhtä voin nostaa Jussi tuossa Ritiksen rinnalle. Jussi tuossa on tietty rauhallisuutta ja hänellä on erittäin hyvä pelikäsitys ja sen takia todella arvokas pelaajoukkue. No ei hänenkään huono, mutta nyt puhuttiin Kukkosesta. Siinä alkoi kolmannella jaksolla nousee valmentajalkin vähän nyrkit pystyy kentän laitaan. Millaisia tunnelmia siellä kävit läpi tässä? Kyllä se aina vapauttaa. Toki on niin kuin puhutaan tulosurheilusta, tulee uusia pelaajia, niin totta kai on paineet, ei sitä voi kieltää. Ja onnistumiset vapauttaa niitä ja huomaa, että tehdään niin kuin asiat oikein. Samasta koittaa niinku meillä on vaihtopekki ollut tällä kaudella vähän passiivinen. Koittaa samalla niinku herättää sitä eloa, että nyt siellä oli loppuvaiheessa pelaajat kaikki yhdessä kentällä ja juhlittiin hienon suorituksen. Se tunteiden kautta. Kiitoksia Jukalle ja kiitokset molemmille valmentajille. Päätetään lehdistötilaisuudesta.